että hienoa tämä koulutus, että se nyt on mennyt sille tasolle, mihin sen pitikin. Oletko sinä pitkään tehnyt kyllä töitäkin? En tiedä, oletko sinä vai vähän kukaan muukin, mutta nyt minä kehun sinua. Kiitos vaan, ja on tässä nyt kiittäminen Tukesin ylitarkastajaa Johanna Soppelaa. Hyvä. Ja AEL:n Riku Silvaania. Ne on ollut hyvin merkittävästi mukana. Hieno juttu. Tästä se nyt se pää aukesi ja nyt se rupeaa tulemaan entistä enemmän. Nyt se rupeaa olemaan kohdallaan ja sitä tehdä, että parhaamme teemme ja kehitämme edelleen sitä. Että hyvä juttu. Terve, terve. Kiitoksia. Sinne koulun mainokseen nyt tämä oikein. Kato nyt, ja täällä on muitakin. Toinen energia. Ydinkoneen mestari energia. Ja tämä on muuten takon. Onko ne tietysti, että on takon ollut?